Tällä viikolla eduskunnan perustuslakivaliokunta päätti yksimielisesti saattaa poliisitutkintaan ulkoministeri Pekka Haaviston menettelyn, kun hän pyrki siirtämään pois tehtävästään erään ulkoministeriön kokeneen virkamiehen. Koko Suomen kansa tietää, että rikostutkinnassa on juuri kyse Pekka Haaviston menettelystä tässä virkamiehen asiassa. Tietääkö Suomen kansa, että tästä on kyse? Minun mielestäni tietää, mutta vihreiden Emma Kari saattoi julkisuuteen muun mm. muassa tähän Hesariin seuraavan mielipiteensä. Sitaatti. Tässä koko asiassa on lopulta kyse siitä, että autetaanko lapsia pois hengenvaarallisista oloista. No kun ei ole. Onko tämä sitä totuuden? jälkeistä aikaa. Ketä Emma Kari luulee sumuttavansa tällä valheellisella tiedolla? Onko tässä maassa jotain sellaisia kiihkovihreitä, jotka sokeasti uskovat kaiken, mitä Emma Kari sanoo? Mene ja tiedä. Itse en tietysti ota mitään kantaa tähän tutkintaan. Totean vain sen, että minun mielestäni Pekka Haavisto on hoitanut ulkoministerin tehtävää ihan kelpo tavalla. Muuten ajattelin tällä kertaa kehua Marinin hallitusta. Oltiin hallituksen politiikasta mitä mieltä tahansa, niin onhan se aivan upeeta, että Suomea johtaa tänä päivänä nuori nainen ja että koko hallitusviisikko koostuu pääosin nuorista naisista, jotka ovat kaikki hyvin kielitaitoisia, ja jotka esiintyvät maailmalla edukseen ja eduksi Suomelle. On hienoa, että kansainväliset mediat ovat hyvin kiinnostuneita Suomesta ja Suomen pääministeristä ja hallituksesta, ja tätä kautta voimme osoittaa muulle maailmalle, että Suomi on päässyt hyvin pitkälle naisten ja miesten tasa-arvon edistämisessä, Suomessa nuorillakin on mahdollisuus nousta johtotehtäviin, ja että Suomessa pääministeri ja muut johtohenkilöt voivat tulla ihan minkälaisesta perhetaustasta tahansa. Tämä on ehdottomasti myönteistä goodwilliä Suomelle ja on hienoa, että koko maailma tulee tietämään, että Suomi on maailman paras maa. Moi.